ollaan kuultu. Ei sitten yhtäkään väärää vastausta. Joten kyllä kannattaa pitää tämä putki päällä, että vain oikeita vastauksia saada. Voittajien putki on siis ollut tässä käynnissä. Raha on lähtenyt yllin kyllin. Eli pietapa putki päällä. Kuka tulee olleen seuraava voittaja? Tällä hetkellä potissa on 1800 euroa. Oikein kiva potti näin perjantaille. Akka, Lieksa, Hanko, Rovaniemi, Kotka, Viitasaari, Lohja, Nokia, Kalajoki, Hamina, Rauma sekä Kauhajoki. Me ollaan saatu eri määrillä A-kirjaimia. Yhtä, kahta, jopa 3 A:ta on löytynyt näiden kaupunkien nimistä. Ja te katsojat olette tulleet kertomaan näitä kaupunkeja. Ainoastaan yksi kaupunki enää puuttuu tältä taululta, ja se on kaupunki tasan 5 A-kirjaimella. Kello tikittää. €1,800 lähtee siis tästä yhdestä oikeasta vastauksesta. Tämä on hankala peli, mutta älä jätä peliä kesken kaiken. Pelataan tämä haaste päätökseensä. Uskaltaudutko siis ottaa tämän haasteen vastaan? Uskaltaudutko lähteä pelailemaan tuonne pelilinjoille? Täällä suorassa lähetyksessä mä jo oottelen, että milloin me saadaan seuraava pelaaja kuuluville. Milloin sieltä kuuluu suomalaisen kaupungin nimme? Ei ole vielä kuulunut ainakaan 5 A-kirjaimella. Mutta eiköhän kohta ala kuulua. Nyt on ainakin motivaatio meillä täällä kohillaan. Potissa on 1,800 euroa. Ihan uskomaton potti. Uskomaton tarjous. Usko tai älä. Joko siellä aivoissa raksuttaa? Joko siellä alkaa kaupunki valmistautua? Onko vastaus kohillaan? Onko homma hanskassa? Vai onko hanskat hukassa vieläkin tässä pelissä? Älä nyt ainakaan laita niitä hanskoja tiskiin. Kato mitä mulla on täällä sulle. Ei yhtään huonompi homma. Eli mitä minä nyt vaadin? Suomalaisen kaupungin. Tasan 5 A-kirjaimella. Kuulostaa aika yksinkertaiselta. Mutta aika hankala se on kuitenkin etsiä ja löytää. Minä en tule sinua helpottamaan millään tavalla. Tämä on ainoa vinkki. 5 A:ta ja sillä selvä. Mä voisin antaa ensimmäisen kirjaimen. Mä voisin kertoa missä päin Suomea se sijaitsee. Mutta enpä kerro. Sinä joudut sen itse keksimään. Eli yritäpä nyt keksiä, mikä on tämä yksi oikea vastaus. Ei ole kuin yksi tämänmoinen kaupunki. Ja se on myös aika hankaloittava tekijä, että ei ole valinnanvaraa. Ei ole montaa kaupunkia, että voisi tulla kertomaan sitä sun tätä. Onhan 1 ja 2 A:lla vaikka ja mitä.
3 olisin löytänyt Akkaa sekä Viitasaaren lisäksi Vantaan, Vaasan. 4 mä olisin löytänyt Sastamallaa sekä Harjavaltaa. Onkohan niitä muita 4 aalla? No, eipä me tässä nyt 4 aalla etsitäänkö 5 aalla. Yritäpä sinäkin nyt etsiä 5. Kyllä se olisi paljon järkevämpää varmaan 4 aalla pelata, kun me ei pelattu 4 ollenkaan. Mutta peliohjaajan mukaisesti hän haluaa pelata 5 A-kirjaimella. Ilon pillaa, ja olisi ollut kyllä paljon mukavampaa 4 A:han sitten siirtyä. No ohjaaja ei nyt myönny minkäänmoisiin kompromisseihin, enkä minäkään suostu antamaan mitään vinkkiä. Kylläpäs on nyt hankala peli. Kylläpäs meitä nyt koetellaan. 5 A:lla pitäisi nyt jatkaa tätä touhua. Eli antaapa peli jatkua. Jatka sinäkin yrittämistä. Älä nyt vielä lannistu, jos et ole keksinyt, niin jatka yrittämistä. Kokeile nyt vaikka seuraavana sieltä kartasta. Olisiko sulla Suomen karttaa? On sitä mukava välillä karttaakin lukia. Sieltä se löytyy. Suomalainen kaupunki tasan 5 A-kirjaimella. Suomen kartasta me ollaan löydetty Akkata, Lieksaa, Hankoa, Rovaniemiä, Kotkaa, Viitasaarta, Lohojaa, Raumaa, Nokiaa, Kauhajokkea, Kalajokkea sekä Haminaakin. Ympäri ämpäri Suomea on kyllä saatu erinäköisiä kaupunkeja. Meillä on vain yksi oikea vastaus. Ei ole siis muita kaupunkeja kuin tämä yksi ainokainen. Juurikin sen takia tämä peli on todella haastava. Mä ottelen siis todellista mestaripelaajaa. Juurikin sellaista, jolla on maantietämystä. Maantieto on kohillaan. On reissannut siellä täällä päin Suomea, niin tietää näitä kaupunkeja. Oletko sinä oikea kaupunkiekspertti? Jos olet, niin tässä on sinun pelisi. Tämä on se peli, minkä sinä tulet voittamaan. Eikö niin? Vaikka et olisikaan kaupunkiekspertti, niin ei se sitä tarkoita, etkö sinä pystyisi sitä ehkäpä keksimään. Tätä suomalaista kaupunkia, joka pitää sisällään tasan 5 A-kirjainta. Ei siis yhtään enempää eikä vähempää. Tämä yksi oikea vastaus on arvoltaan 1800 euron vastaus. Mä en oo kuullut sitä vastausta vielä, joten sinä kerkiät tulla sen kertomaan. Lähde siis etenemään pelissä. Ruututehtävä, pelilinja. Heti kun ruututehtävä on ratkaistu, kaupunki on kirjattu ylös, niin sieltä vaan puhelinta essiin ja pelilinjoille pyöräyttämään ruudussa näkyvää numeroa 0700 03355. Kuka on siis tämä kierroksen mestari tällä kierroksella? Säännöt kuuluvat seuraavasti. Tai eipä kuulukaan, ne on tuolla alareunassa ohjerullassa. Me odotellaan täällä kierroksen parasta pelaajaa, juurikin sitä suurinta haastajaa. Mä en valitettavasti voi vaihtaa sääntöjä. Mä en voi helpottaa tätä peliä. Tämä on alusta loppuun yhtä hankala. Yritä keksiä tämä kaupunki hetkenä minä hyvänsä. Kun olet sen keksinyt, niin soita ruudussa näkyvään numeroon. Ja nyt minä kerron säännöt. Pelilinjoilla sinulle esitetään monivalintakysymyksiä. Vastaa niihin sekä oikein että nopeiten. Käytä puhelimesi numeronäppäimistöä heti kuulemasi äänimerkin jälkeen.
Vielä on aikaa jäljellä, mutta peliaika hippuu koko ajan kohti päätöstään. Loppu siis lähestyy. Ja lopun aika voi koittaa hetkenä minä hyvänsä. Eipä sä koskaan tiedä, milloin tuo peliohjaaja haluaakin kierroksen parhaimman pelaajan kuuluville. Siinä vaiheessa, kun puhelin pirahtaa soimaan, niin kierroksen paras pelaaja on valittu. Eli katsotaanpas nyt, mitäs kaupunkeja täällä onkaan. Akkaata, Lieksaa sun muuta. Meillä on 13 kaupunkia. Se tarkoittaa, että 13 voittajaa ollaan saatu. Mutta kuka on voittaja numero 14 tämän perjantai-lähetyksen aikana? Kuka siis kertoo minulle ja kaikille muillekin tämän suoran lähetyksen aikana, mikä on suomalainen kaupunki tasan 5 A-kirjaimella? Se olisi jo mukava kuulla. Se on se yksi oikea vastaus. Mikä se siis on? Mikä ihme se mahtaisi olla? Tietääkö yksikään teistä katsojista? Se olisi aika noloa, jos kukaan ei tietäisi. Me ollaan kuitenkin pelattu tätä aiemminkin. Ja nyt on potissa 1800 €, eli on yrittämisen arvoinen tarjous. Mutta onko sulla sitä uskallusta? Onko sulla pokkaa? Aina kannattaa yrittää. Niin kauan kuin peli on ruudussa, niin sä et oo mitään menettänyt. Sä kerkiät vielä haastaa muut katsojat tuolla pelilinjoilla. Mutta ennen kuin sä lähdet rimpauttamaan ruudussa näkyvään numeroon, niin yritähän keksiä se kaupunki valmiiksi. Jos sinä tulet suoraan lähetykseen ilman suomalaista kaupunkia tasan 5 A-kirjaimella, niin sinä heität kuin Kankkula kaivoon 1800 €. Siinä ei ole mitään järkiä, että lähtee summa mutiikassa veikkaamaan kaupungin nimme. Nyt minä yritän sinulle kertoa. Siellä ei saa olla yhtään enempää eikä vähempää A-kirjaimia kuin 5 kappaletta. Joskus on tapahtunut sitä, että me ollaan kuultu väärällä määrällä A-kirjaimia, ja ei itse asiassa joskus, vaan aika monen.